Mutta miten uusi taito opitaan? Tämä kysymys alkoi kiinnostaa Thorndikea. Saadakseen tähän vastauksen, hän rakensi nerokkaita pulmalaatikoita, joista kissat pääsivät ulos vain lukkoja avaamalla. Kissa vaikuttaa todella älykkäältä ratkaistessaan pakonsa kätevästi käpälää käyttämällä ja kuonolla työntämällä. Mutta Thorndike ei uskonut, että eläin, ei edes viisas kissa, ymmärtäisi käyttäytymisensä seurauksia. Kun hän laittoi kissan ensimmäistä kertaa pulmalaatikkoon, hän ei havainnut minkäänlaista oivaltamisen välähdystä. Onnistunut ratkaisu syntyi aina ensin vahingossa. Thorndike todisti, että kissojen ilmeinen älykkyys olikin yrityksen ja erehdyksen tulosta, ja käytti käyriä oppimisvauhdin mittaamiseen. Harjaantunut kissa oppii pian muistamaan, mitkä toiminnot auttavat sitä pääsemään palkintona olevan ruuan ääreen. Thorndiken mukaan ratkaisu painuu mieleen, jos onnistumisesta on palkinto luvassa. Tämän teorian mukaisesti Thorndike tiivisti ajatuksensa oppimisesta näin. Käyttäytyminen muuttuu seuraustensa vuoksi. Tämä hänen keksimänsä vaikutuksen laki selitti, miten luonnonvaraisetkin olennot kehittivät uusia tapoja.